Se on mun hevonen. Anni Malmberg. Naskali. Veikko Naskali. Ja meillä on yhtäkkiä joku tukkijätkä joulupöydässä. Ja sinä annat ymmärtää, että meidän pitäisi ottaa hänet vakavasti. Mikä se on sinun varallisuustilanteesi? Mulla on semmonen maatila. Se ei ole mikään maatila. Se on pelkkä valtion lohdutuspalkinto läpiammutuille. Oliko tässä joku probleemi? Minä käyn tästä sitten vaan pakkaamassa ja sitten me lähdetään, Veikko. Orpo se on ja yksinäinen ja rikki ammuttu. Mutta pahaa se ei ole.